Terve! Täältä Korpi uutiset Turmo ja toimittajana Korpi Oskari. Niin me ollaan täällä lasten leikkihuoneessa on. Mä tein lapsille muutama vuosi sitten. Tein tämmösiä puuleluja, kun niitä nykyisin kun ei oo enää kuin vaan muovista kaikki. Niin mä ajattelin tämmösiä vanhaa perinnettä, niin tein puusta tänne leikkivälineitä niin ja tämmöisen kokonaisen huoneen. Mutta minä esittelen sitä myöhemmin sitten, niin katsotaan ensin sää, että mitä se sää näyttää. Näitä lehtiä kun kahtellaan, niin nythän siellä saattaa vettä nyt. Ja yöllä saattaa olla vähän pakkastakin ja yksi aste korkeintaan, mutta lämmön puolella osittain koko yö. Huomenna on siinä 4 astetta lämpönä. Aurinkoihin pitäisi pilkistellä huomenna taas pilven takkoon, että ihan hyvältä vaikuttaa siinä suhteessa, mutta kyllä se sitten lähtee kylmään päin menoemään, että kyllähän se talveen suunnittelu on tosissaan. Joo, tämä kohta nyt sään puolesta ja sitten naapureista kuulin uutisia täällä Korvessa, että oli saanut 6 kilon haue, oli saanut ja 3 isoa kuhaa oli. Mutta ei se sanonut, että minkä paino siellä ne kuhaat oli. Kyllä käytti harmittaa ihan, että joku saavi kunnon kalloa, kun ei meikäläinen ole pitkään aikaan saanut, niin nauttia semmoista kunnon kuhaa tai aukkeikka ei ole saanut, mutta eipä sille maahan mitään, kun ei nyt ole päässyt tuonne järvelle kalastelemaan. Että ainahan se käypi tällä tavalla välillä. Minäpä sitten esittelen vähän tässä tätä lasten tämä leikkialue, niin leikkihuone. Niin tässä on tämmöinen juna, tässä on näitä vauvoja, niin tässä on näitä aika 6 tässä vaunua on, niin junapuksuttaa siinä. Että sitten tuossa on tuo rattori, on minä olen joskus esitellyt, ja tuossa on tuo kylätaksi, ja sitten on hevonen, ja sitten on tuolla tuommoinen vinssi, tuossa on hinausauto, ja sitten okei, kunnon vinssiauto, jolla tukkia sopii nostella. Sitten täällä on sitten näitä tämmöisiä purettavia taloja, että ne voi purkka ja kasata, tämmöistä hirsikulttuuria on, että siinä on vähän taitoa vaatii sitten, kun se pitää kasata. Purkaminen on aina helppoa, mutta sitten kassaaminen on. Mutta minä olen ajatellut, että lapsille vähän tämmöistä vanhaa kulttuuria, niin oppivat käsittelemään ja näkyvät, että miten ne on hirrestä tehneet rakennuksia ja muuta. Siinä suhteessa niin ajattelin esitellä, tehdään ja saavat harjoitella ja samalla nyt esittelin. Ja sitten tein tähän puisen tämmöisen sahankin tein, että sillä pystyy sahailemaan. Sitten täällä on sitten tietysti vasarahan pitää olla. Sitten näitä on näitä lapsille tämmöisiä erilaisia juttuja, että näitä on reikiä monella suunnalla. Näistä voi kasata sitten mitä vaan tykkää. Tämmöistä omaa mielikuvitusta sopii käyttää, rakentaa. Nämä on tämmöisiä puuleekoja, voisi sanoa, että tämmöinen on nyt tämä meidän uutiset nyt tänne ja huomenna yritetään tuonne maastoon päästä. Nyt oli niin vettä sato, että ei viittinyt lähteä maastoon. Tässäpä ne nyt on nämä uutiset tältä päivältä. Huomenna tosiaan katsotaan, mitä me sitten kehitellään. Että kaikkea hyvää kaikille ja hyvää päivänjatkoa. Hei!